No niin. Katsotaanpas, miten se... Onko se valmis? Sehän nähdään tästä näin, se helposti. Mä nyt on ammattimies, niin että savusta, Oho, sitä savua ei tarvitse pelata, että se lähtee vähän katajanoksesta. No niin. Ja tästähän näemme tämän. Otetaan vaikka täältä tämmöiset sakset. Sillä vähän... Tällä kun täältä otetaan... Älä leikkaa sitä, vaan Nostan. nostat hiukan. Katsoppa. Lähteekö se irti? Ei. Ei lähde. No niin. Takaisin. Se on takaisin sinne, että se on nyt hyvää mallilla. Joo. Kyllä tulossa, että se on hyvin vielä rasvainen. Joo. Tämä laitetaan vaan näin takaisin, tolla viisiin, ja ei muuta kuin takas liekkeihin. Tää on helppoa kuin osaa. No niin, Joo. nyt se on siellä oikein. Sieltä vaan. Eikä pökköä Sitten. tarvii enää laittaa. Laitoin sinne 2 No niin, no hyvä. Tämä on helppoa kuin osaa. No niin. Mm. No, siihen menee vielä kuinka paljon suurin piirtein No siinä aikaa? menee noin 20 minuuttia. Sitten se on valmista, että No niin, ei muuta kuin vaan perunaa ja vodkaa, se on siinä. selvä. Näin se on.